No moikka! Ja hei, tervetuloa uuden jakson pariin seuraamaan tämän meidän Hangon vapaa-ajan kodin kokonaisvaltaista remonttia. Ja remonttihan on edennyt aika pitkälle jo vaiheeseen, jossa olisi tarkoitus itse asiassa päästä muuttamaan tänne tämän jakson aikana. Nyt eletään tällä hetkellä toukokuun puoliväliä. Ja täytyy sanoa, että tässä on aika paljon vielä kesken asioita, mutta ei olla kokonaan luovuttu toivosta sen suhteen, että päästäisiin jo kesäkuun alussa asettumaan, ainakin tonne yläkertaan. Mutta joka tapauksessa, on se sitten kesäkuun alku tai enemmänkin heinäkuun alku, niin mä lupaan, että tämän jakson aikana me tullaan tänne muuttamaan. Vitsi, täytyy sanoa, että mulla on ollut aivan tosi intensiivinen päivä tänään töissä. Tapasin ensiksi yhden asiakkaan aamulla monen tunnin ajan ja sitten oli itse asiassa Marimekon semmoinen muotinäytös tuolla Esplanadilla Helsingin keskustassa. Niin me oltiin siellä tiimin kanssa fiilistelemässä ja nyt mä ihmeenkaupalla ehdin singahtamaan vielä tänne Hankoon illaksi ja odottelen kohta, että henkilö, joka tekee noin meidän portaat, tulisi tänne näyttämään vielä viimeisiä mittoja ja mä saan sitä paikan päällä ne hyväksyä. Tosi jännittävää, niin mä voisin siitä kanssa teille napata pienen pätkän. Ja tadaa! Täällä on valmista pintaa syntynyt viime kerrasta. Eli täällä on paneloitu näitä molempia eteispäätyjä. Aivan ihanaa nähdä tollaista valmista jo jossakin edes. Ovihan meillä menee vielä vaihtoon. Sitä justiin äsken tuossa speksaltiin, että laitetaanko siihen lasi. Ja tultiin siihen tulokseen, että kansi laittaa, koska tämä on aika tommonen hämärä kohta tässä talossa. Mutta katsotaan, ai niin hei, mun piti mitata noi. Joo, sen mä teenkin ennen lähtöä vielä, että saataisiko mätsättyä niin, että saataisiin ikkunareuna ja sitten oven tulevan ikkunan alareuna samaan linjaan. Hyvä kun muistin. Ja hirmu pimeältä näyttää nyt tuolla kylpyhuoneessa, kun ei ole valoja. Jos mä menen lähemmäksi näin, niin se vähän sitten valasee. Mutta tonne on tosiaan vesieristeitä nytten saatu jo tosi hyvin. Aina mun piti laittaa, nää oli siinä eessä, ettei kukaan vaan mene sinne. Noin. Hyvä. Ja sit mä näytän vielä tämän toisen sisääntuloeteisen, koska täällä oli kanssa niin ihanasti saatu paneeleja pintaan. Eli tohon tulee ne portaat. Noi menee suurin osa siitä peittoon. No ei nyt ihan kaikki, mutta osa. Ja täällä on tosiaan noin 3 ikkunan paikkaa ja tuolta päästä kanssa sitten ovi menee vaihtoon. Mä yritin tässä vielä miettiä just sitä prioriteettilistaa, mitä pitää minimissään tapahtua, niin ainakin portaat on rakennettava. Noista lapset ei pysty kulkemaan. Täältä työhuoneesta niin mä luulen, että toi tekniikkakaapin valu, siinä varmasti tulee aikamoista sotkua, kun sitä tehdään. Ja keittiö, siellä ei kuitenkaan tule kaappeakaan olemaan, niin tää on ihan ok, että tätä ei nyt edistetä. Se voisi olla vaikka just tommonen varastohuone. Mutta sitten tietenkin tää kylpyhuone. Tää on se isoin työmaa, mikä on pakko saada valmiiksi. Tonne suihkut ja käsienpesu allas ja WC tietysti. Ja, no sen... Jag är så bra på marknadsföring. Jag försöker nog på Facebook ungefär. Ja, men det är viktigt att man hittar någonting om man googlar namnet. Ja. Syns man inte så finns man inte, som man säger på svenska. Så är det. Men så fint att vi har lyckats nu, fast det här är inte enklaste platsen vad du har säkert gjort. Trapporna, men att... Det var ju det här problemet och sen där... Niin, taket är så långt. Eller niin kuin alhaalla useamman. Ja, det var det där taket som var största problemet. Men att... Ja, men nu ska det bli fint. Och det här små detaljer ska bli så fina. Ja. Och sen tolpen ska vi fortfarande bestämma. Ja.
Ja, det var jättekonstigt att de hade i något skede bestämt att de skulle ha trapporna här. Det tar så mycket plats härifrån och sen man kan använda det här. Eller den här delen av huset för trapporna, så det funkar. Layout funkar mycket bättre på det här, tycker vi. Ja, de blir ju nu 245 milli de här stegen. Ja, borde vara helt okej. Det är helt okej. Ja, och vi har inte mer utrymme att göra något annat. Ja. Då tar jag de där modellerna med tillbaks. Ja. Hur ska det gå härifrån? Ska det gå härifrån så här eller härifrån? Liksom, om det går lite bakre åt så sen kan man sätta foten också dit. Hur tänkte du? Okej, just på det sättet. Så far den upp i ett skar där. Ja, fint. Så skruvar jag fast den därifrån. Ja. När det inte blir synligt där under direkt. Ja, jättefint. Den kommer 35 milli över den här kanten. Ja, Behöver du hjälp där? Nej. De får vara där för tillfället. Ja, de får skruva fast den själv om de tycker att det behövs. Ja, vi gör så. Joo, vitsi oli kyllä niin hyödyllistä Magnuksen kanssa katsoa näitä justi livenä. Eli ihan niin kuin hän hoksas sanoa, niin täällä menee tää kantava tukipalkki. Ja tää on ihan tällaista höttöä. Täällä on jotain tyyliä, jotain vanhoja lehtiä, jotain vanhaa eristettä ja muuta. Niin ehdottomasti otetaan tää lauta tästä irti ja tosta pari kattolautaa ja kaikki toi moska tuolta ylävälistä pois. Niin saadaan tähän sitten enemmän väliä. Tähän jää meidän muuten vaan 73 senttiä niin kuin rappusista toi väli, niin Patrikku on 196 senttiä pitkä, niin hänhän kolauttaisi siihen kyllä aina päänsä. Mutta joo, tosi hyvä, että katsottiin livenä ja ihanaa, kun hänellä oli tarjotus siihen heti ratkaisu myöskin. No niin, nyt mä oon niin innoissani. Mä en ole käynyt vielä katsomassa tuolla kylpyhuoneessa. Mä oon saanut sieltä valokuvia, mutta ei. Ihan mahtavaa. Mä en kestä. Aivan mieletöntä. Kai mä nyt voin astua tohon. No kyllä mun täytyy varmasti voida astua, kun miehetkin täällä laatottelee. Mut siis kattokaa. Aivan huikeeta. Ihan mielettömän ihanat nämä laatat. Siis tästä tulee niin kaunis. Noi näyttää ehkä tässä videolta niin kuin valkoisilta, mutta nämä on tällaiset kerman sävyiset. Ihan kunnolla sävyä on niissä. Se tulee sitten varmasti paremmin näkyviin, kun laitetaan tuohon justiin se vitivalkoinen lavuaari ja WC-pönttö. Mutta siis aivan mieletöntä. Näyttää niin hyvältä. Ja miksi toi yläosa on tehty eri lailla, niin siinä ajatuksena olisi, että toi laatta ei menisi niin kuin tonne ihan kattoon asti. Se antaa mun mielestä ihanaa ilmavuutta tälle. Ja vähän niin kuin korkeammaksi kyllä tehdään toi laatotus sillä lailla, että laatta menee niin kuin tämän luukun yläpuolelle ja sitten siihen vielä tulee 5 sentin koristelista. Niin varmaan johonkin nurkille kutakuinkin tulee sitten viimeiset laatat ja sitten sinne jää ihan kunnolla tilaa. Sen verran reilusti tilaa justiin, että kun tohon on laitettu valopiste, niin siihen tulisi pyöreä lamppu ja sitten siinä olisi vähän tilaa hengittää ja sitten tulisi se koristelista. Mutta siis näyttää tosi hyvältä kaikki. Se on aina just kun tekee noita kaikkia silleen etänä suunnittelee, niin aina sitten vähän jännittää, että miten nämä kaikki toimii täällä paikan päällä, mutta tosi hyvältä näyttää. Toi vesiluukkusysteemi, tai missä on niinku kaikki nämä kytkennät, niin tässä niinku mun kyllä nyt täytyy myöntää, että kävi pieni suunnittelumoka, koska oishan se nyt ollut niinku aivan no-brainer. Olisi laittanut sen tonne, mihin tulee se iso peili, niin se olisi mennyt niinku kokonaan sen taakse. Niin tästä mä nyt kyllä itseäni vähän annan sapiskaa, koska yleensä niin kun mä just ajattelen, että hyvä suunnittelu ei ikään kuin maksa mitään, kun sen vaan niin kun itse miettii kaikki niin monta kertaa läpi, mutta selvästi tässä en nyt 100% kyllä onnistunut.
Ja mä olisin tietenkin itse laittanut siihen kyllä metalliluukun, mikä ei olisi sitten yhtään tuolta noussut. Ja sen olisi saanut sävytettyä täydellisesti tuon väriin, mutta mä en ollut tajunnut, että silloin kun mä kerran tulin, että tää oli niin kuin jo ajankohtaista aiemmin ja miehet oli sitten sen siihen iskeneet. Mutta kyllä me saadaan toikin toimimaan. Tällä hetkellä suunnitelmana on, että se luukku itse asiassa laatetettaisiin tällä ihan samalla laatalla ja sitten liimattaisiin siihen kiinni. Ja toki edelleen on sitten vaihtoehtona sekin, että laitetaan siihen joku taulu päälle, vaikkakin se on nyt niin kuin pikkusen matalalla, mutta on se korkeammalla, kun mä jotenkin niistä kuvista olin toivonut ja luullut. Eli ei mitään hätää. No mitäs muuta tänne on tapahtunut? Tonne on tullut ulkoa vettä varten, eli toi piti tehdä niin kuin pintavetona tuohon. Okei, siinä on vähän tällaisia kuparivärisiä noita, tai tällaisia messingivärisiä noita osia. Jos olisin ton tiennyt, niin olisin kyllä tehnyt sitten kuparivärisen putkenkin ehkä siihen, mutta we can live with this one as well. Ehkä sen saa maalattua myöskin, katsotaan. Mutta ulos me jo tarvittiin vedet ja se oli noin järkevin toteuttaa. Ylipäätänsähän tämä päätytila ei nyt mennyt ihan niin kuin Strömsössä, koska ajatuksena olisi, että sinne olisi myös tullut ikkuna. Mutta mä unohdin, että totta kai se olisi pitänyt tehdä tuonne yläkertaakin. Ja mä vekslasin sitä niin monta kertaa, että tehdäänkö ikkuna vai eikö tehdä. Ja sitten kun mä olin sen päättänyt, niin mä en vaan niin kuitenkin tajunnut, että tietenkin sinne yläkertaan olisi myös pitänyt se niin kuin yläikkuna saada. Mä voin laittaa kuvan vaikka tuohon siitä julkisivusta, niin näette mitä mä tarkoitan. Joten sitten me jouduttiin vaan sulkemaan toi, vaikka siellä olisi takana ollut ikkunalle paikka. Mutta katsotaan, jos joskus käy kaduttamaan, niin sieltä sitten löytyy sille ikkunapaikka. Mutta yhtä kaikki voi olla, että tämä koko takaosa, siihen jossain vaiheessa laitetaan joku ovisysteemi ja tehdään sinne sellaista kaappitilaa, niin sittenhän toi vesijuttukin jää sinne mukavasti piiloon. No mitäs muuta täällä on tapahtunut? Yhden kohdan mä ainakin tiedän, minkä eteen on sykittyt. Mennään katsomaan. Eli täältä löytyy tulevasta työhuoneesta, niin tänne tulee, me käytetään siitä nimitystä tekniikkakaappi, joka itse asiassa tässä tapauksessa mä luulen, että mä ratkaisen sen niin, että mä laitan tonne kiskot tonne ylös koko seinän mitalta ja sitten laitetaan siihen joku semmoinen ihana paksu samettiverho laskeutumaan. Ja sitten tonne piilotetaan pesivaraa ja pyykinpesukone, myöskin niin kuin erilaisia ATK-laitteita, mitä Patrikilla tulee aika paljon täälläkin varmasti olemaan, servereitä ja muita. Ja sitten tuolla on niin noi putket, mitkä menee vedot tonne yläkertaan WC:tä varten. Eli koko toi seinä, mutta ei tule sellaista niin kuin suljettua kaappia ainakaan nyt tässä vaiheessa, vaan tosiaan mä luulen, että se verhosysteemi voisi olla siihen ihan toimiva. Myöskin tämmöinen kustannustehokas vaihtoehto sopii oikein hyvin. Ja me ollaan todella yritetty miettiä nämä kaikki niin kuin vesiasiat silleen läpi, että tähän tulee kanssa viemäri ja kunnon vesijäristykset on tehty joka suunnalle. Totta kai se vesivaraaja jo itsessään niin kun, on tosi hyvä, että se on tilassa, missä on viemäri ja en mä tiedä, varmaan ehkä nykysäännösten mukaan on oltavakin. Ja sitten myöskin, niin kun, että jos tulisi joku noihin peksiputkiin tai peksiputkien sisällä kulkeviin vesiin, sanotaan, että ne menisi halki vaikka pakkasella, niin se toinen pää on niin kuin korkeammalla siellä kylpyhuoneessa. Te muistatte sen luukun siellä seinässä. Joten tämä, kun jää silloin matalammalle tämä puoli, niin jos sieltä menisi putki rikki, niin se pulppuaisi sitten täältä päästä nimenomaan ylös. Ja silloin se pulppuaisi tähän tilaan, jossa on viemäri. Eli näin ainakin niin kuin mun logiikalla meidän pitäisi olla ihan turvallisin mielin, että vaikka joskus joku putki pääsisikin halkeamaan, niin se ei pitäisi olla katastrofi. No niin, sitten mennään vielä kierrokselle tänne yläkertaan. Ai vitsi, nämä rappuset muuten ei ollut kiinni, vielä pitää olla varovainen. Eli täällä on ahkerasti tehty tasoituksia ja hiottu näitä pintoja. Nämä on aina sellaisia nämä tasoitusjutut, että ei niinku itse ihan niinku aina huomaa välttämättä sitä,
eroa ja sitä niin kuin työmäärää, mikä näihin lopulta menee. Muuta kuin, että näkee, että täpliä tulee lisää seinille. Eli selvästi siellä tasotuttavaa on ollut. Mutta joo, siis aivan ihanaa, että ollaan täällä ylhäällä kanssa näin pitkällä jo. En ole varma, miten hyvin tämä tila hahmottuu justiin tuossa videossa. Mutta siis näistä päätötiloista tuli yllättävän suuret. Nämä tuntuu niinku ihan silleen kunnon huoneelta. Mä oon niin iloinen tästä. Näistä tulee tosi hyvät tilat meidän lapsille. Ja sitten yksi jää vielä just sellaiseksi vierastilaksi. No katsotaan sitten vielä, että kuka ottaa minkäkin huoneen, mutta ehkä tästä tulee meidän pojan huone. Hän oli sitä mieltä, että tämä voisi olla hänen. Mutta joo, tosi hyvältä näyttää. Ja sitten päätyy tulee nuo ihanat salmiakki-ikkunat, mistä tulee kanssa valoa. Se tekee tähän tosi paljon vielä valoisuutta ja huonemaisuutta. Tää on meidän master bedroom. Ja tarkoituksena, että tohon tulee sänky noin päin. Ja ehkä tohon joku pieni lipastojuttu tai sellaista. Ja täällä on vielä tää Pentelen tulisia. Vitsi, tää kyllä pitää saada nyt purettua tästä. Ois kiva päästä tästä just eroon niin kuin nytte, ennen kuin me sitten muutetaan tänne. Tai siis eihän me oikeastaan voi muuttaa tänne ennen, koska tosta tulee ihan hirveästi pölyä, kun ton purkaa. Niin toi täytyy kyllä nyt saada siitä lähtemään. Joo, ihanaa kun me löydettiin tosiaan Porista 8 kappaletta tällaista niin kuin tosi samantyylistä ovea, mitä täällä oli entuudestaan, vaan 2 kappaletta. Ja löydettiin vielä just tällaisia niin kuin, saman tyyliä, tai siis ihan samassa talossa olleita kapeita ovia, koska noita on aivan mahdoton löytää mistään käytettynä. On siis metsästänyt ympäri Suomea niitä, mutta niitä vaan kapeita ei kerta kaikkiaan ole. Joten mekin ollaan päättynyt, että me pari sellaista jouduttiin teetättää. Vaikka... No moi! Mä oon tässä palaverien välissä piipahtamassa. Mä tulin tänne justiin lasten kanssa Hankoon ja katsokaa mitä tänne asennellaan. Meidän portaat. Eikö näytä ihan mielettömän hienolta? Aivan mieletön. Kuulemma niin pieni mitta bugikäynnit, että ne piti olla 4 senttiä kapeammat, mutta tosi hyvältä näyttää ja hyvin mahtuu vielä sit tosta sinne takavarastoonkin. Aivan mahtavaa. No niin, nyt on ilta ja täällä on talo hiljentynyt. Täällä olikin melkoinen vilske. Täällä oli varmaan 7 eri tyyppiä tänään hommissa. Pari heistä laittoi näitä portaita, asensi. Eikö tullut ihan superkivat? Noi kaiteet vielä puuttuu. Tuohon vaan laitettu tommonen väliaikainen kaidejuttu, että päästään lasten kanssa käymään ylhäällä vessassa. Samoin tonne ylös tulee sitten kaunis kaide. Ja sitten tonne päätyyn olisi tarkoitus tehdä niin kuin tommonen pieni varastotila. Niin varmaankin just tarkoituksena sitten tosta kohdasta niin kuin laittaa toi umpeen ja tehdä siihen pieni ovi. Mut eipä silläkään nyt ole kyllä kauhea kiire, koska voi ihan käyttää jo tollasenaankin varastona. Tää tilahan on ollut tässä tosiaan melkoisen kapea. Niin ollaan sille ihan senttipelillä laskettu, että mikin menee, mutta on kyllä tosi tyytyväinen tähän mitoitukseen. Mä en tiedä, että sitten ei kauhean hyvin ehkä näy, mutta on kivasti pyöristetty nämä 2 ensimmäistä. Ja sitten just, että toi kaide lähtee tosta niin ton 2 portaan jälkeen, niin pääsee tuolta olohuoneen puolelta sitten suoraan noihin portaisiin. Vähän justi on toi seinävino. Tosta niin rakoa vähän tonne tulee, mutta ehkä sekään nyt ei maailmanloppu oo. Ja mun olisi tarkoitus suopa kuurata noi. Mä luulen, että mä alan sitä hommaa tekemään tässä jo tulevina iltoina. Pitää vaan hankkia huomenna kaupasta suopakuuraa. Mut käydään kattoo hei tuolla ylhäällä vielä. Ja myös täytyy sanoa, että tämä mitoitus tuntuu kyllä tosi luonnolliselta ja hyvältä. Ei yhtään jyrkältä niin kuin mä pelkäsin. No moikka! Hei, mä tulin käymään tässä rakennusapteekilla.
näette täällä tutun rakennuksen kauniin takana hakemassa vähän tarvikkeita meidän tulevien portaiden suojaukseen ja käsittelyyn. Mä olin alun perin ajatellut tehdä ne suopakuurauksella, mutta Rakennusapteekin Mia sai mut vähän toisiin aatoksiin. Mä näytän kohta, mitä mä täältä hain. Eli tässä olisi tuotteet, jolla lähettäisiin liikkeelle. Tässä on pellavaöljyvahaa, sekä valkoista että luonnonväristä, just sillä ajatuksella, että toi mänty tulee kellastumaan siitä ajan myötä, ellei siihen vähän ripausta valkoista myös laita joukkoon. Ja ennen vahausta se puu pitää käsitellä kuitenkin tuolla suopakuuralla, niin ostin sitten sitä varten kunnon kanisterin myös niitä tulevia lattioita ajatellen, ja sitten toi harja, miten se hommatta tulee tapahtumaan. Eli sillä aloitetaan ja sitten sen jälkeen laitetaan päälle vahaa. Ja alkujaan mulla oli tarkoituksena justiin tehdä ne portaat käsitellä sillä suopakuurauksella, koska siitä tulee semmoinen tosi kaunis, ihana, mattainen, samettinen pinta. Mutta sitten mitä Miakin tuossa Rakennusapteekilta just sanoi, että se kuluu niistä portaista varsin nopeasti pois, kun siinä vielä astuu just aina siihen samaan kohtaan. Niin jotta sitten kaikki vapaa-aika ei menisi suopakuurauksen merkeissä, niin ehkä toi vaha on ihan järkevä. Ja mitä mä en ollut tiennyt oli, että myös tämän pellavaöljyvahan voi maalata. Kuitenkin mulla oli semmoinen käsitys näistä kaikista vahoista, että näiden päälle ei sitä maalia enää pystyisi laittaa. Mutta tämän päälle pystyy, niin sitten säilyy kaikki optiot senkin maalauksenkin osalta, mikä on tosi kiva. Mut hei, mä lähden ajamaan takas Hankoon. Täällä on ihan törkeen kuuma, tai siis ihana lämmin. Tietenkin Suomessa pitää olla kiitollinen, mutta joo, tähän kulmaan jotenkin ei vielä yhtään tuule, niin on kyllä porottava tämä aurinko. No niin, nyt on viikko kulunut portaiden vahaamisesta ja mä oon täällä livenä katsomassa. Ja näyttää tosi hyvältä. Aivan ihanaa. Mä pelkäsin, että tuleeko noista liian vaaleet, sellaiset epäluonnollisen vaaleet, mutta siis tosi hyvältä näyttää. Nyt vaan kiireesti niihin suojaa päälle. Mä huomasin, että nyt oli jo kävelty niissä kengilläkin ilman mitään suojaa, niin vähän olisi tullut likaa, mutta tohon ainakin pikkusen, mutta eiköhän se siitä lähde sitten, kun vähän taas kuuraa. Mut joo, tosi hyvältä näyttää. Ja siitä seuraava operaatio on sitten ton suojaaminen. No niin, täällä ollaan funtsittu vähän, että tehtäisikö me tänne videotykki. Olisiko se, Werner, kiva idea, että meillä olisikin täällä tykki? Semmoinen videotykki, että voitaisiin katsoa elokuvia sitten yhdessä täällä. Eli ideana, että sulle tohon kohti tulisi, noille nurkille laskeutuisi tuolta ylhäältä kangas. Ja tykki tulisi sitten johonkin tähän näin kattoon. Ja sitten koko toi pääty sieltä, niin tulisi semmoinen U-mallinen sohva. Semmoinen, missä kaikki mahtuisi vähän pötköttelemään ja loikoilee. Meillä on pieni golfari täällä näköjään. Mut eikö se olisi hauska idea? Werner, ei jatketa tota. No moi! Nyt on Leikkimökin maalausprojekti käynnistynyt. Me tosiaan pestiin toi pari iltaa sitten. Ja tässä olisi maali, tämmönen vesiliukoinen noodika, mitä siihen laitetaan. Nyt mulla on kokeilussa tuolla matta ja sitten noihin kahteen, mitkä on vielä maalaamatta. Mä kokeilen myös sitä kiiltävää versiota, mutta eiköhän toi matta varmaan turvallisempi. Ja opin, että maalaus pitää tehdä silloin, kun tää seinä on varjossa. Jos se on auringon alla, aurinko porottaa siihen, niin sitten kuulemma kuivuu liian nopeasti se pinta ja ei tule hyvä. Mut mä näytän kohta, kun alkaa tulla valmista. Ai niin, ja ihan valmiiksi mä en tietenkään voi itse tehdä, koska lapset ovat myös kovasti odottaneet tätä, että koska he pääsevät maalaamaan, niin täytyy heidän kanssa sitten jatkaa tätä vielä. Ihana hymy meni päälle. Hei, elä nyt, ei tää ole mikään semmoinen hupiosuus siellä lopussa.
Hei, me ollaan taas täällä Rakennusapteekin Shopissa Karjan Korraudessa ja tultiin tänne, koska täällä on tosi kätevästi Albekin näitä pellavaöljymaaleja tälleen valmiiksi testattuna. Ja tässä on meidän tuleva sävy. Se ei valitettavasti ole pellavaöljymaali, koska siinä ei ole sellaista aiemmin ollut. Ja siihen nyt katsotaan vihreätä ikkunan karmien sopivaa sävyä. Ja mä oon aiemmin ajatellut tätä Billnesin vihreää, mutta se on kyllä liian vihreä. Me molemmat todettiin sama ennen kuin ehdittiin edes toisimme vaikuttaa. Tää saariston harmaa on tosi kauniin näköinen ton kanssa. Te ette ehkä ihan nyt näe, kun tässä on niin se tietenkin meidänkin pitäisi ottaa huomioon, että tämähän ei ole luonnonvalo, mikä tässä on. Mutta ei me nyt ole muuta vaihtoehtoa, ellei sitten ostaisi vielä ihan pikkusia testaisi. Ehkä, tiedätkö, pakko ostaa saaristoharmaata vielä purkki ja kokeilla. Mites nyt mä katson kaukaa, mites tämä? No kokeillaan. On jotain vähän samaa. Siinä on okei, se on, no joo, siinä on, se on niin paljon vahvempi se on toi. vahvempi, mutta se on... Mutta sitten tuossa sitä valkoisea on sotkettu. No viekö vielä lähempänä, niin mäkin voin katsoa. Tää on kuule hyvä seinä, mä testailla. Mä vertaan tuohon kuvaan, mitä se on. Sekin on niin yhtä lähellä kuin toi vähintäänkin. Niin, mutta en mä tiedä, kyllä mä jotenkin tykkäsin kyllä tosta. Tossa on niinku ruskeeta enemmän. Kyllä mä tykkäsin niin, tästä tosi paljon. Mutta ehkä me tiedätkö ostetaan vielä purkki saaristoharmaata mukaan. Eikö saaristo, oliko se, mikä se oli? Skärgårdsgrå. Niin. Siellä ollaan värisokeita saaristossa. Selkeästi vihreä. Saaristossa se tunnetaan harmaa. Sitä se aurinko tehtää sinne. Itse asiassa mä luulen, että se ruotsalainen tili, kun mä kysyin siltä, että mitä sävyä ne on käyttänyt, niin mä luulen, että se itse asiassa sanoi justiin Skärgårdsgrå. Noin, joo, mä luulen, että se on itse asiassa toi. Ihan jäätävästi näitä kattopaneeleja, mitä mun isä on täällä tänään maalannut. Aivan ihana kyllä, että hän pystyy jeesimään tässä hommassa. Täällä on maalauslinjasto. Ja hei, tästä huomaatte, että on myös toi toinen tulisijan paikka. Suurimmaksi osaksi ainakin purettu. Menee kyllä varmasti tovi ennen kuin sekin saadaan jotenkin järkevästi siitä piiloon, mutta kaikki aikanaan. No moikka! Hei, mä tulin piipahtamaan täällä asunnolla taas sunnuntai-iltana. Mun isä on ollut täällä ihanasti maalaamassa noita kattopaneeleja, mitä tuolla näkyy. Mutta mitä mä ryhdyin teille tässä nyt kuvaamaan, niin on tämä meidän WC:n kaakelilattia. Ja kovasti tässä näin mietitään, että mitenkä nämä tähän nätisti asettuisi. Mulla oli ideana tosiaan, että tuolta kiertää tommonen vähän tummempi reunus, niin sitä tässä testailen, että miten sitä toi reunus ja heksagon tähän nätisti asettuisi. Ja toinen, mitä testaan, on, että uskallettaisiko tehdä tää tälleen puskuun vanhan ajan tyyliin. Eli kokonaan ilman laastia, saumalaastia. Ja minkä takia musta olisi hauska ajatus tehdä se tälleen ilman saumaa on, että mä tiedän 2 vaalean kylpyhuoneen kokemuksella, että se sauma ei kertakaikkisesti pysy puhtaana. Vaikka sitä kuinka yrittää suojata, niin jos sitä ei sellaisella epoksilaastilla tee, mikä on taas sitten oma ihan juttunsa ja vaikeusasteensa potenssiin 10, niin kaikki ne laastit imee sitä likaa ja sitä saa olla hinkkaamassa ja silti siitä tulee ruman näköinen. Niin ehkä nyt täytyy rohkeasti laittaa tosiaan nämä puskuun ilman laastia silläkin uhalla, että kun tämä on kalteva tämä lattia, niin joistain kohdista tämä tulee vähän irvistämään. Ja sitten kun ei nämä laatat nyt ihan niin kuin millimetrille ole samankokoisia, niin joihinkin kohtiin tulee vähän rakoa näkyviin. Mutta mä vielä hetken tässä testaan ja pohdin.
No niin, nyt mun mielestä tää on semmonen, mihin mä oon tyytyväinen. Eli täältä lähdetään liikkeelle. Tää koko 6-kulmio-kuvio voisi olla niin kuin puoli senttiä lähteä tuolta päin, ettei vaan käy tolla lailla. Se täytyy vielä fiksata, mutta perusidea on tämä. Ja tällä lailla mun mielestä tää reunus tänne asettuu aika nätisti. Tänne jää taakse sitä vähän enemmän. Tuohon tulee tuota tummaa laattaa pikkusen enemmän, mutta mä en usko, että se tuolla takana haittaa yhtään. Joo. Ehkä täytyy tulla tänne vielä paikan päälle sitä kun tätä tehdään, mutta kyllä tää musta ihan lupaavalta näyttää. Ja hei, mä olin niin keskittynyt tähän lattiaan, että mä en huomannut, että täällä on kattopaneelia. Mahtavaa. Onpa kiva. Joo, toi mennäis mennä kokonaan ohi. Taas tulee niin silleen jotenkin justiin valmiimman näköistä. Vaikka onhan tässä vielä vähän tehtävää. Ja WC:tkin sain vihdoin ja viimein päätettyä. Niin ne on nytten matkalla sekä ylä- että alakerran. Näette sitten. No niin, nimittäin sama puuhako, mitä mä tein tuolla ylhäällä, niin mä oon myös tänne alakertaan tehnyt justiin tällaista laatoitussuunnitelmaa. Nyt kun, totta kai niin kun mä oon yrittänyt tätä tehdä siinä vaiheessa, kun mä oon nää tilannut, mutta nyt kun näkee nämä ihan lopulliset mitat. Mutta kyllä tää sillä samalla systeemillä, mitä mä silloin sen ajattelin just, että näitä vaaleita salmiakkeja on tässä 5 ja ne määrittää niin kuin sen mitan ja ne päättyy sitten tuohon valkoiseen pikkupoodiin ja sitten toi jäljelle jäävä alue molemmissa päissä niin tehdään tuosta tummemmasta. Eli tosiaan 5 laattaa valkoista salmiakkia tuossa keskellä. Ja sitten ihanat noin valkoiset reunat. Ja sitten noita uloimpia tummia neliöitä tasataan sen mukaan. Mutta että toi antaa sen rytmin. Joo, voi että tää näyttää hyvältä. Mä en kestä oikeasti. Tästä tulee niin hieno. Ja täällä kanssa, en tiedä ollaanko aivan hulluja, onko jotain mitä mä en tajua, miksi tätä ei pitäisi tehdä, mutta me ajateltiin kokeilla, että laitetaan noin puskuun, eli tehdään kokonaan ilman saumoja. Ihan vaan sen takia, että kun tää on vielä niin kuin suoraan tullaan ulkolta, niin toi laatta menee niin likaiseksi noi saumat muuten. Kokemuksia voi kysyä sitten vuoden päästä. Ja tadaa! Täällä on meidän keittiön asennus käynnistynyt. Ihan kauhean pitkälle ei ensimmäisessä päivässä päästy. Meillä on 1 yläkaapin palanen tuolla kiinni, mutta tässä meni alkuun aikaa just kun mietittiin ja mittailtiin ja puntsittiin, miten tätä lähdetään tekemään. Ja nyt on luotu hyvä suunnitelma. Niin mä uskon kyllä, että tästä eteenpäin tää nopeutuu. Noitten LED-valojen puntsimisessa meni kanssa tovi ennen kuin luotiin niihin hyvä systeemi, miten ne on mahdollisimman vähän näkyviä. Ja nyt tästä sitten noita ylämoduuleja nousee tonne aika nopeastikin varmasti. Ja mäkin niitä ohjeita tuossa sen verran itsekseni lueskelin, että tärkeää on just, että lähtee noista yläkaapeista liikkeelle. Ja meidän tapauksessa esimerkiksi, mikä on haaste, on, että toi katto on tosi vino. Mentiin sillä vanhalla katolla ja sitä lähdetty oikomaan, koska mä en halunnut yhtään senttejä tästä huoneesta pois. Niin me yritettiin jättää aika paljon tällaista tyhjää tilaa tonne ylös, koska jos siellä on ihan semmoinen kapea soiro, niin sitten se paljastaa heti ton tai siis ton katon niin vinouden, niin tonne jouduttu tekemään tommonen ratkaisu. Ja toi rako, mikä on nyt tuolla ylhäällä, niin se kattolista sitten peittyy ja se tulee pienenemään, kun lähdetään tänne toiseen reunaan. Sitten kun on yläkaapit, niin sitten vasta mietitään nämä alakaapit tähän näin paikoilleen.
Ja onhan tää kyllä niinku asentajalle justi aika erilainen, tai etenkin kun meilläkin justi ei ole varsinainen keittiöasentaja, vaan meillä on meidän remonttimiehet tai yksi heistä, joka tämän tekee, mutta hän on ihan supertaitava ja huolellinen ja just semmoinen ihan tosi ajattelevainen tyyppi, niin mä luulen, että Kari on kyllä paras henkilö nää tähän ehdottomasti laittamaan. Ja just puhuttiin, että täällä tarvii ihan eri lailla niinku tällaisia timpurin taitoja, kun esimerkiksi nuo peitelevyt, mitkä tulee tonne reunaan, niin ne on kaikki tietenkin taas sitä massiivipuuta, niin kuin ne on muutenkin. Ja ne pitää niinku kerralla saada slaakista oikeaan leveyteen. Eli nämä toimitettiin just silleen, että oli niinku ylimääräistä, tässä tapauksessa 4 senttiä, ja sitten sieltä leikattiin, tai 5 senttiä, josta 4 otettiin pois. Ja tossakin on katsottu vähän, että miten toi seinä menee ihan snadisti vinoon, niin tällaisia juttuja pitää kaikkia funtsia. Sitten vaikka tää on vielä ihan kesken, niin mä kuitenkin fiilistelen. Kattokaa nyt näitä sisäosia. Siis kaikki nämä kanttaukset ja muut. Ja vitsi, vähän heikosta tulee nyt tätä luonnon valoa tähän tilaan, kun tuossa on tuo ihan karmea ikkunahässäkkä. No, täytyy nyt kuvata sitä, kun mä sen otin puheeksi, mutta siis toi on niin hirveä. Toi on siis ikivanha ikkuna-aukko, mihin edelliset tyypit on tehnyt vaan tällaisen kapean ikkunan, ja se on nyt tukittu tuolla lasikuituvillalla, että siinä on vähän väliaikaisesti nyt jotain. Mutta joo, tuohon tulee kaunis, ihana, semmoinen täyspuinen sydänpuun ikkuna. Niin sitten tämä fiilis muuttuu. Mutta takaisin tähän tarinaan, että kun tähän tulee aika vähän luonnon valoa, niin mä en tiedä miten hyvin se näkyy siinä, mutta mä oon niin tyytyväinen tähän värisävyyn. Tää oli tosi jännittävä, ja mä tätä muistatte ehkä, ainakin ne, ketkä on mun Instagramia seurannut, niin mä oon kokeillut näitä aika monta kertaa, niin tosi ihanaa ja palkitsevaa nyt nähdä, että tää näyttää näin hyvältä livenä. No niin, mä oon ryhtymästä täällä pieniin maalauspuuhiin. Tässä oli semmoinen pieni vipa käynyt, että kun tää kaappi, mä vähän kauemmas näette, tää kaappi, mihin tulee liesituuletin, on niin kuin matalampi kuin tämä toinen, nämä yläkaapit. Eli se ei mene yhtä syvälle, niin toi pykälä oli tosta noin jäänyt niiltä nyt näkyy paremmin tosta noin maalaamatta. Olisi pitänyt vähän niin kuin tonne syvemmälle maalata. Niin mä oon nyt hionut noin molemmilta puolilta ensiksi, ettei jää siihen sellaista tuntuvaa reunaa tohon. Ja sit mä oon saanut paketin mukana maalia, tollasen tonkan, just sitä varten, että kun voi pieniä kolhuja ja muuta tässä asentaisi tulla, niin saa siitä vielä sitten paikattua. Mutta toi on pellaväylymaalia, niin siinä tovi menee kuivuessa, mutta saadaan siihen ainakin 1 kerros nyt asennettua ennen kuin jatketaan asentamista. Silloin ekan kerran, kun mä katoin noita kaappeja, kun ne oli saapunut, ja kurkkasin sinne näin vaan pienen palan väriä, niin näytti just jotenkin tosi tällaiselta, niin kuin tässäkin nyt näkyy, tällainen tosi pirsikkainen tää sävy. Ja mä pelästyin ja totesin, että oh no, taitaa mennä maalaamiseksi ja pitää vetää siihen päälle joku toinen sävy. Mun sitten kun mä katon niitä täällä tällaisena isoina pintoina ja täällä seinillä tai lattialla nyt toistaiseksi, ne näyttää ihan superhyvältä. Et jotenkin kaikki valaistus ja just toi, kun vaan tuijottaa tällaista pientä pintaa, niin se tekee kyllä tepposet. Taas kun tää on pellaväylymaalia, niin mä varmistan, että se kaikki pigmentti tuolta pohjalta asti nousee ennen kuin lähdetään sitä tuohon maalaamaan. No niin, tänään tapahtuu täällä joka rintamalla. Täältä yläkerrasta siirretään nämä maalatut paneelit. Siellä on lapset lähdössä kanssa kohta tennisleirille. Ja täällä ylhäällä ahkeroidaan. Me aloitetaan kohta mun isän kanssa maalaamaan noita kattoja tuolta makukammareista. Ja tarkoituksena olisi laittaa
2/3 valkoista alpekkia ja 1/3 kauraharmaata. Musta oli tärkeää, että ne ei olisi ihan piti valkoiset. Muuten aivan ihana tuoksu. Tämmönen niin kuin hyvä pellavaöljyn tuoksu noissa maaleissa. Ei ole yhtään semmoinen stydi niin kuin muissa öljypohjaisissa tai näin. Mut joo, täällä on meidän työmaa. Näitä kattoja täältä makukammereista. Eli kaikki nuo uudet puupinnat, niin me tehdään sillä pellavaöljymaalilla. Vai katsoo kylpyhuone ensiksi? Ei, kun katsotaan se viimeiseksi. No niin, mennään ensiksi ihastelemaan, mitä Matti Vaari on maalannut täällä. Patrik on ollut päivän tosiaan hommissa. Ja me ollaan täällä tehty päivähommia. Siihen. No niin, älä vielä. No niin, sitten voit mennä ensiksi vaikka tonne isoon makuukammeriin. Varo päätä, varo stop, se on maalattu. Se on maalattu. Joo. Eikö se ole hieno? Joo, on. Kato sävyä, mitä tykkäät. Hyvä. Eikö se ole tosi hyvä? Tosi hyvä, kyllä. Sama värinen kuin mun lippis, niin ei haittaa. No on se vähän kuule sävykkäämpi kuin sun lippis. Eikö se ookin hieno? Ja hyvä. Sitten me katsoo se, missä sä oot nukkunut. Okei. Varo päätä. Onko tää sama sävy? Joo. Kyllä. Joo. Kato, tulee samalla sävyllä. Joo. Tosi hieno. Eikö tukki hyvä? Hirveästi pinta-alaa. Ja sitten käy katsoa vielä se pikkukammari. Joo. Sielläkin on sama, eikö niin? Ei voi tietää. Joo niin. Joo. Hirveästi on saatu aikaa. Eikö sakki? Ja tuu kattoo vielä vessa. Täällä on tää seinäkin. Joo. No. Ja kuule, siinä oli toi lavuario, niin kuin ne olisi kiinnittänyt sen, mutta sitten tajusin, että ei vitsi toi kantsii maalata ensiksi, kun nyt sit saa paljon siistimmän. Noniin. Niin tossa on tommonen niinku sävy. Ja WC siis toimii. Joo, hienoa. Joo. Hyvä. Noniin. Tosi hyvin etenee. Eiks vaan? Ja mites sitten on tarkoitus näitä seiniä? Tarviiko ne jotain pohjatöitä vielä vai onko ne valmiita kanssa? Mun mielestä noi yläosat vaan maalataan tyyliin ja vähän ehkä kitataan jotain. Ja, niin. Ja sitten laittaa listat vaan. No kyllä tässä esimerkiksi. Eikö toi onkin vai ei tarviikaan? Mä luulen, että toi sauma. Onko huominen tyyli, että näitä sit aletaan? Joo, huomenna aletaan maalaa seiniä. Ei kun eka maalataan tää katto. Me ollaan valmisteltu tätä kattoa. Saiko se irti siitä kaiken? Joo, sain. Joo. Hei vitsit, kun me saatais nyt niin. Kerta käyttöön, niin sitten olisi siis ensimmäinen semmonen niinku melkein valmis tila. Siis todellakin. Sä et nyt ehkä ole hahmottanut, miten lähellä tää on niinku sitä. Tässä ei oikeasti ole montaa päivää, kun me päästään tänne. Siis seinät ja sitten jää jäljelle vaan just ovet ja noin kaikki karvit. Mut niitä voi tehdä sitten ajan kanssa. Ne on niinku sitten semmoista, että voi hyvin asua täällä vaikka niin. Todellakin. Ja mä haluan miettiäkin rauhassa, että minkä väriseksi niitä tehdään. Lapsilla on omat huoneensa. Ja sitten huomaatko, miten hyvät on nämä? Ootko sä ihastellut näitä hormeja jo? Joo. Oon ihastellut. Mutta onko niitä maalattu? Ei. Joo, ei, kun ne koska ne mun mielestä maalataan vasta sitten, kun tiedetään, että minkä väriset tapetit tulee. Siistin näköiset ja joo. Ne on kivat elementit tähän. No, sitten mennään katsomaan vessaan vielä. Mennään. No niin. Odota. Ja sitten likaisilla kengillä ei saa mennä sinne vessaan. Sitten täytyy ottaa kenkiä vähän pois. Joo. Vaikka kyllähän ne työmiehet sinne aina menee. Täällä on jo lavuaari. Joo. Ja vessanpönttö on käyttövalmis. Ei saa, se ei ole käyttövalmis. Siinä oli vähän ongelmia, että ne ei meinannut saada noita niinku paikalleen. Niin siihen on nyt liimattu silikonilla tuo joku tiivistä juttu. Ja tää on vielä vähän kesken. Mut kato. Juokseva vesi. Sitä on odotettu. Mut oikeesti, eikö se ole iso juttu? No on, kyllä. Niin kuin meidän asumismukavuuden kannalta. Astrikin tulee ei saa sitten tulla likaisilla kengillä. Mut kato Astrid. Tadaa! Wow! Ja
mitä tähän ylös sitten tulee? Tuleeko vaattaa lisää? Ei, kun tää yläosa maalataan ja sitten tohon tulee semmonen, ei se tule kengillä. Siihen tulee semmonen nätti, tämmönen peikevärinen boodi. Okei, ja mites niinku tuolla suihkussa sitten, kun niinku sinähän roiskuu vettä sitten? Niin ei, mutta se on ihan normaalisti vesieristetty. Ei niinku, siellä laitetaan semmonen maali, mikä niinku kestää. Et ei oo mikään ongelma. Okei. Joo, siinä voi nyt taas sit käydä pesemässä käsiä vaikka. Eikö se ole ihanaa? Noin. Joo, siitä saa vaikka vesipullon täytettyä. Eikö se ole Astrid ihanaa? Joo, suihkussa ei vielä voi. Suihkussa ei voi käydä ennen kuin noin silikonit ja muut, mutta ei siihenkään kestä pitkä aika. Eikö se ole mahtavaa? Joo. Käydään vielä kurkkaamassa, mitä tänne alakertaan kuuluu. Ja tästä hei mä välissä esittelen näitä aivan ihania portaita. Näistä tuli kyllä niin hyvät. Ja nyt kun on nämä kaideet ja kaikki paikallaan. Vielä kun on nämä kaikki suojaukset tässä, niin ei nyt ihan pääse samalla fiilistelemään, mutta näistä tuli kyllä ihan superhyvät. No moi! Hei, nyt on pari päivää mennyt. Mä ajattelin näyttää vähän, mitä täällä yläkerrassa on tapahtunut. Täällä on paljon maalattu pintoja. Nämä seinät on käsitelty. Niin kuin näkyy, niin tosi valkosta. Nyt heti alkaa mietityttää, että olisiko pitänyt vaan rohkeammin laittaa niihinkin sävyä enemmän heti, mutta ei vaan pystynyt heti niin kuin tekemään niin isoja päätöksiä. Ja näitä makuukammareita on myös edistetty. Tässä kyseisessä ei ole nyt muuta kuin tää katto, mutta mennäänpäs kurkkaamaan täältä näitä muita. Täällä on seinät käsitelty tuollaisella ihanalla vihreällä. Tosta ehkä näkyy vähän teille paremmin sävyä. Ja täällä on kanssa sitten Albekin pellava öljymaali tuolta rakennusapteekista. Ja sävyssä kauran harmaata 1/3 ja 2/3 valkoista. Noniin, siellä on 2 moduulia ja keittiökaappia. Ihanaa, hyvää. Ai mikä myslit? Meinajauhat sinne. Joo, eikö tää on ihanaa, kun Kari on niin huolelle, niin nyt sä oot niin oikea tyyppi tekemään tätä. Kiitos. Nyt kun toi on paikoilla, me saa mitattua ton asian tälle. Niin siihen täytyy vielä tehdä reikä. Joo. Siinä on jo. Joo, tää on haastavin näistä kyllä, kun toinen on noin pitää osua kaikki nuo putken paikat ja muut monesta suunnasta. No joo, tossa sulla on mennyt pähkäillessä hetki. No siinä, joo, mutta se on koska niissä reissä täytyy olla sille putkelle pikkusen liikkumavaraa. Niin, kyllä. Just menee tosta. Joo. Ja pohjassa on vielä toi 4-kanttinen reikä. Joo. Se on niinku 3 eri ulottuvuudessa. Voi. 4 reikää kaikki kohdalla. Joo. Niin, kohta mä joo, sano kun tullaan nostamaan taas, niin me ollaan tuossa pihalla hetki. Tämä on 10 senttiä korkeampi ja sitten mun täytyy saada toi täältä reikistä. Tää on 10 senttiä kevyinen paljon. Ootus. Miltä näyttää? Tuuks mä apuun? Mä tuon. No niin, me ollaan oltu tossa hetken aikaa poissa tänään. Tullaan katsomaan, mitä täällä on saatu aikaiseksi. Ihanaa. Kaikki yläkaapit paikoilla. Onpa kiva nähdä. Mennään tänne vähän kauemmaksi. Oi että, siis ihan sikahieno tulee. Aivan mielettömän upealta näyttää. Koska siis noi yläkaapithan on siis käytännössä nyt ihan valmiit. Niihin puuttuu enää ovet laittaa takaisin tonne paikoilleen. Ja sitten tonne ylös tulee kattolista. Ja tossa näkyy just toi katon vinous. Ja koska me tiedettiin, että sitä vinoutta tässä on, niin sen takia on jouduttu laittaa tonne ylös justiin niin kuin aika paljon tällaista tyhjää tilaa, koska sitten se hukkuu sinne. Jos olisi ihan kapea soiro, niin sitten toi vinous tuolta paljastuisi. Mun nyt se tulee sinne katoamaan, mutta vitsi näyttää hyvältä. Aivan sikahieno.
Ja tää on musta kiva yksityiskohta toi liesituuletin, että se on tolleen niin kuin sisennetty vähän tonne päin. Ja sit mä halusin tossa noi Kulladal Kitchenille tyypilliset tollaset koristelut, vaikka niin kun, tää on tosi perinteinen keittiö, niin tässä on aika paljon kuitenkin sellaista modernia ilmettä, mutta mä halusin jotain niin kun säilyttää siitä heidän alkuperäisestä tyylistä. Ja sit jos jostain syystä ei näistä tykkäiskään, niin ne on sitten helppo tosta leikata pois, mutta taas toiseen suuntaan ei pysty menemään. Ja ihanasti kyllä tehty niin kun paikka justiin tolle liesituulettimelle sinne valmiiksi, että kaikki sitten hukkuu tonne ja oli kyllä jo tuossa asentajalla aika paljon funtsimista, että tehtiin tänne niin kuin toi oikein kokoinen aukko ja että saa ton kohdistettu tuolla, sitten toi putken paikka ja kaikissa näissä, niin näissä on se one shot saada se kerralla oikein. Tai sitten joutuu heti alkaa tekemään viereet seuraavaan reikään, niin ei tule enää yhtä siistiä. Eli keittiölle täällä vesieristystä. Ei ole ikinä laitettu meillä noin hienosti muovimattoa tonne ylös asti. Pitäisi olla helpompi 2 osassa. No se on totta kyllä, joo. Se on ihan totta. Ja nosto ylös ja sitten toinen joo, päälle. se on totta. Se on päälle, totta. Mutta... Joo. Mutta nyt tulee ilman saumaa, se on tietty. Jos vaan saa se kurtuu siihen johonkin kadotettua. Heki tulee. No varmasti, kun siinä on toi kuuma puhalli. Joo. Joutuu vääntämään ja kääntämään. Joo, ja plus sitten vielä toi lämpöpuhalli. Joo. Hieno tulee. No niin, viimeinen tämmönen before-kuva keittiön ikkunasta. Se on tänään lähdössä. Onpa jännittävää. Tää ilme muuttuu niin paljon. Mä näin jo nyt, miten toi ilme on muuttunut, kun siitä on lähtenyt se vanha runko pois. Ai vitsi, miten ihanaa. Ja me tosiaan samalla suurennetaan noita ikkunoita, palautetaan ne siihen alkuperäiseen kokoon. Eli alkujaan niin kuin noi 90-luvun ikkunat niin on tuotu näiden vanhojen ikkunoiden sisään. Niin joka suunnasta ikkunasta kasvaa. Ja täällä on tämmönen ihana keittiö. Tadaa! Ihanaa! Päästään kurkkaamaan, miltä näyttää täällä välissä. No on ainakin tuuletusrakoa, joo. On. Sitten siinä on tommonen tuulen, mikä eristys, tuolensuojelevy, just se. Sitten tää on varmaan vanha joku laudotus ollut, eiks niin? Joo, siinä on se vanha julkisivulauta. Joo, missä ei ole yhtään ollut väliä. Ei. Mut tossa on onneksi. Joo. Joo. Niin, täällä on ilmeisesti jo kuivunut ulkopintaa valmiiksi. Jee, ihanalta näyttää. Tämähän on ihan superhyvä. Me tultiin justiin Astridin kanssa kotiin ja Astrid, kerroksä mitä sä opit tekemään? Opin pyöräillä jo. Sä opit pyöräilemään. Vau. Joo, mut odota, nyt kohta voidaan mennä jatkamaan sitten illalla. Mut nyt mamma haluaa näyttää, tsadaa, me ensimmäinen ikkuna. Eiks näytä Astrid ihanalta? Ihan mielettömän hieno. Aivan mielettömän upea. Ja siis toi väri näyttää niin hyvältä myöskin. Onpa upeeta. Mä oon nyt ihan sanaton. Niin suuri ero. Tossa on tällainen vanha. Ja tässä on tällainen uusi, ihana. Kylläpä se on kaunis. Aivan mieletön. Jee! No niin, nyt löytyi täältä Wernerillekin hyvä homma. Kerro Werner, mitä sä teet? Mutta
on tätä seinänauloilta. Joo, siellä on aika paljon vuosien saatossa kaiken näköisiä nauloja laitettu ja sä oot jo hirveän kasan niitä siitä irrotellut. Ja toi jää näkyviin, Werner, tollasena hirsiseinänä, niin kaikki toi mitä sä teet, niin on tosi tollasta konkreettista hyvää työtä. Sitten aina kun sä meet ohi siitä seinästä, niin sä voit miettiä, että mä oon putsannut tän, hyvä minä. Ja aiemmin tänään sä myöskin imuroit tuolta, eiks niin? Joo. On tosi kiva, kun sä osallistut. Onko meillä ongelma? Mikä ongelma? Eikö se meinaa lähteä? Onko se taas jäänyt tolleen? Joo, sillä päällä. Mä voin myös yrittää tällä pikkuriikillä. Se meni täällä pikkusen. Hyvä. Noin ne irtoo. No niin, hei, täällä on vähän hämärää, mutta mä halusin kuitenkin näyttää. Tää on viimeinen kerta, kun te näette tämän tilan tälleen suojapahveissa. Tai mitä toi nyt onkaan, tollaista 6 milliä paksua levyä. Yön aikana, tai nyt illan aikana, kun lapset kävi tonne nukkumaan, niin mä tuun poistamaan nämä kaikki suojaukset tästä. Ja sitten aamulla, kun valo saa, niin näette, miltä tää näyttää. Mä oon niin tyytyväinen, että me ollaan tässä pisteessä. Ja päästään vihdoin ja viimein muuttamaan tänne. Aivan ihanaa. Meillä on vielä lomaa ihan kivasti tässä heinäkuussa jäljellä, niin päästään nauttimaan tästä vielä. Ja täällä on itse asiassa tosi paljon tapahtunut muutakin. Täällä on nämä seinät ja kaikki katot maalattu. Mun isä oli täällä tosiaan alkuviikosta muutaman päivän ja 3 päivässä se tykitti nämä kaikki pinnat pariin kertaa. Mutta katsotaan niitäkin vaikka sitten huomenna valosessa vielä paremmin. Onhan nämä aikamoiset nämä meidän olosuhteet ollut täällä. Nyt me ollaan jo ehkä yhteensä oltu kaikkia 3 viikkoa täällä silleen, että Patrik on nukkunut täällä sisällä ja me ollaan itse asiassa lasten kanssa nukuttu tuolla leikkimökissä. Sinne mahtuu justiin 2 patjaa, niin sinne 1 aikuinen ja 2 lasta on ihan kivasti mahtunut. Mutta siis joo, onhan se melkoista könyämistä. Mä kestän meistä huomattavasti paremmin sitä, Patrik vähän heikommin. Ja muutenkin tietenkin se on niin paljon isompi kokoisempi, niin mulle se on sopinut paremmin nukkua siellä. Ja itse asiassa nyt Patrik jäi yhdeksi yöksi Helsinkiin ja menee siellä tapaa ystäviä ja menee syömään ja sellaista. Niin hän sai hetken huilahtaa ja me tultiin tänne lasten kanssa tekemään hommia ja olen ystävien kanssa täällä. Mä näytän täältä vielä, eli tuolla leikkimökissä lapset tosiaan on nukkumassa. Se olisi tarkoitus kans maalata. Mä vähän aloittelin sitä jo yhtenä päivänä, mutta siitä kyllä toi... Ja se oli hyvä, että mä testasin sitä, koska se oli ihan liian valju, semmoinen ihan liian haalea kellertävä, niin se oli tosi tärkeä testaus, koska siitä viisastuneena niin sitten ulkomaalia vähän syvennettiin sitä sävyä ruskealla. Mut joo, hei lattiapeitteet. Huomenna näette miltä täällä näyttää. Moi moi! No sitä me just paljastetaan. Voiko sinulla olla ihan takuisena sinun pikkuhiukset? Laitetaan ne tonne piiloon. Mut kato, Astrid, esimerkiksi tästä. Otetaanko yhdessä tää? Otetaanko yhdessä? Kääritään se tälleen näin. Pappa voi tulla silleen, että näkyy tää lattia. Kato, kuin hienoa! Ihan mielettömän hienoa! No nyt tällä hetkellä se on ja tykkääkö siitä? Siihen tulee tapetti kyllä sitten, joku nätti semmonen kukkatapetti, minkä me voidaan yhdessä valita. Oi kun hienoa lattia. Joo, eikö se ole ihanaa? Ottakaa lisää, että me nähdään. Otetaan lisää. Täältä rullataanko? Eikö mistä se lähtee? No sulla on vähän likaiset jalat, kun sä tulit nyt sieltä. Pitäisikö se antaa olla nyt, että... Totta.
Mamma sitten alkaa suopakuuraamaan sitä. Onko se suopakuuraus se termi? Suopakuuraus, Joo. Täältä me voidaan. No niin. Onhan tässä niinku nyt jo kengänjälkiä, että kyllä sillä suopakuuralla lähtee. Sehän on niinku uudistus samalla. Okei. Pitää katsoa ne ohjeet vielä, mutta sitä käytetään siis niinku sitä niinku sillä sit se on niinku aina lattioiden pesu. Okei. Eteenpäinkin aina. Okei. Joo. Mut siihen jää vähän niinku joku vahakerros sitten. Joo, Se on sama, minkä sä teet noille portaille. Ja mun täytyy saada sut sinne pahdilta pois, niin mä saan sitten... Joo. Onko se siis, tää ei ole sama mikä oli portailla? Ei, kun sen niitä sä valkasit kanssa. Portaissa Joo. mentiin vähän helpomman kaavan kautta, Joo. kun se suopakuuraus kuluu. No huomenta. Täällä on nyt yö nukuttu hyvin leikkimäkissä ja mä lupasin palata aamulla, kun on vähän enemmän valoa, että miltä täällä näyttää, nyt kun nämä lattiat on putsattu. Tadaa! Eikö näytä aivan ihanilta? Mä oon niin tyytyväinen näihin lattioihin. Nämä on Fiskarin laatupuulta, jolta me saatiin tällaista upeata, leveätä kuusilankkua. Ja vitsi, ei voi muuta sanoa kuin, että mä oon ihan supertyytyväinen. Katsotaan, jos mä tekisin tästä lattiaprosessista jossain vaiheessa ihan oman postauksensa. Mutta ehkä tälleen ihan lyhyesti kuitenkin, niin mä halusin näihin tällaiset pienet mikroviisteet. Mä en tiedä, näkyykö se siinä kuvassa kuinka hyvin, mutta tosiaan, että näissä on tällaiset pikkuset viisteet tehty noihin kantteihin. Ja ne tois vähän sellaista vanhan ajan tyyliä. Ja käsittelynä mulla on tosiaan tässä suopakuuraus, josta tuutte vielä kuulemaan lisää. Nyt ihan ensimmäiseksi mä haluan kierrättää teitä ympäri tätä yläkertaa ja kurkistaa näihin kaikkiin tiloihin. Niin eri fiilis, kun on nämä suojukset poistettu täältä lattioista. Lähdetään liikkeelle näistä portaista. Niistäkin mä otan vielä noi suojat todennäköisesti tänään pois. Tässä on tää, me kutsutaan tätä meidän loungeiksi, tämmönen ylätasanne pieni. Varmaan joku nojatuoli laitetaan tohon noin, mutta ei mitään sen kummempaa funktiota tällä. Sitten tästä mennään tuonne meidän arkiolohuoneeseen. Tähän päätettiin, että ei laiteta ollenkaan ovea, koska sen oven kääntyminen olisi niin kuin tukkinut. Se ei oikein kummallekaan puolelle luontevasti istunut. No, ehkä se olisi just mahtunut tohon noin kääntymään, mutta todettiin, että se on lopulta vähän turhaa. Tästä tulee meidän tää arkiolohuone. Tuolla näette, mä oon eilen hionut vielä viimeisenä puhteena tällaisena sotkusena hommana muurin pintaa, yrittänyt vähän tasoitella. Tuleva WC on tuolla ihan toiminnassa, mutta vähän kaos siellä. Ehkä se voisi olla työmaa huomiselle. Ja tähän on tulossa sitten sohvat idea sillä, että se menisi tolleen uunmallisesti. Tuo ovi kääntyy vähän pahasti, täytyy katsoa, että kuinka pitkä siihen sohva mahtuu. Mutta anyway, tonne noin isot sohvat olisi tarkoitus laittaa. Nyt kävin miettimään, että ehkä joutuu kääntämään tonkin oven, jos tuntuu, että se tulee pahasti tuohon sohvan eteen. Täytyy pohtia. Ja täällä on sitten meidän keltainen huone, josta on tarkoitus tehdä vierashuone sitten. Sinne on mun suopakuurausvälineet jäänyt. Ja tästä mä kohta seuraavaksi itse asiassa jatkankin puuhia, suopakuurauspuuhia. Sitten kurkataan tänne meidän tulevaan master bedroomiin. Tähän olisi tarkoitus laittaa tosiaan tuohon keskelle sänky. Se on tarkoituksella molemmin puolin pistorasiat, niin voi latailla puhelimia ja ehkä jotkut lukuvalotkin laittaa. Tuohon nurkkaukseen ehkä joku nojatuolisysteemi tai sitten ihan vaan kaappi. Toi ovi on tuossa nyt väliaikaisesti ja se on tulossa tohon vielä. Täällä on yksi näistä taas makuukammareista. Tää on meidän pienimmän huone. Hennot vaaleanpunaiset seinät. Ja täällä mä oon muuten itse asiassa käsitellyt tätä lattiaakin nyt 3 kertaa,
jos pysyn laskuissa mukana. Joo, tässä on 3 suopakuurauskertaa ja siis tuntuu ihan superihanalta. Tästä tulee tämmönen samettinen upea pinta. Ja täällä on sitten viimeinen. Täällä on vielä vähän kaos. Täällä on ollut yksi sänky, missä Patrik on nukkunut. Pari ovea jemmassa. Toi ilmalämpöpumppu siellä. Ja sitten mä jätin noita suojajuttuja tohon noin pari, koska vielä täällä yläkerrassakin täytyy vähän hommia tehdä, niin on sitten joku millä suojata. Mutta täältä täällä näyttää. Mä oon niin onnellinen, että me ollaan nyt tässä vaiheessa. Te ette voi uskoakaan. Isoin homma oli tosiaan, kun mä äsken kynsikin täältä niitä jalanjälkiä, kengänjälkiä. Noniin, täällä ootpa sä korkealla. Uskomatonta, miten sä pystyt tekemään siellä. Mutta jos tehdään tämmönen pyörähdys tosiaan näissä jokaisessa huoneessa, niin on ollut kyllä ihanaa, kun ollaan saatu tänne meidän master bedroominkin vähän kalusteita.